Joo, Tommi antoi mulle tämmöisen kohtuullisen haastavan aiheen, että tekoälyn merkitys peleille ja pelikasvatukselle. Ja hulluna ihmisenä otin tämmöisen haasteen vastaan, että lähdin rakentamaan aika pitkälti uudet diat, että missä mä pyrin käymään pelin kehityksen näkökulmasta tekoälykehitystä läpi. Ja katsotaan, pystynkö selittämään teille ymmärrettävästi kaiken. Mutta ehkä tärkeämpänä, mä tulen siis Berkeltä, mikä oli tämmöinen digitaalisen nuorisotyön osaamiskeskus, ja meille rahoitus meni tuossa maaliskuun lopussa poikki, ja olemme hakeneet siis uutta osaamiskeskuskautta, mutta se selviää vasta tuossa syksymällä. Siihen asti me pääasiassa tehdään sitten niin Helsingin kaupungin rahoittamana, niin toimitaan sitten tuolle pääkaupunkiseutupainotteisesti. Tietenkin varmasti vastataan jokaiseen puheluun ja jokaiseen sähköpostiin, mitä meille tulee, että voi olla ihan normaalisti meihin yhteydessä. Mutta itse asiaan. Miksi tekoälystä nyt pitäisi puhua niin hirveästi ja paljon, niin on se, että on ihan niin kuin Suomen valtion tasolla linjattu, että niin kuin digitalisoituvassa yhteiskunnassa niin meidän pitää olla riittävät perustaidot, ja riittäviin perustaitoihin nykyään kuuluu myös ymmärrys siitä, niin kuin että miten tekoäly toimii ja millä tavalla se vaikuttaa meidän kaikkien elämään. Toinen juttu, mikä on olennaista, että minkä takia nuorisotyössä erityisesti pitäisi puhua tekoälystä, niin on se, että kouluissa digitaalisia valmiuksia harjoitellaan vain satunnaisesti. Tällainen oli koulutuksen kansallisen arvioinnin keskuksen tutkimus tuossa noin, joka tuli viime jouluna, ja tässä tutkimuksessa ei edes mun mielestä käyty läpi, että miten tekoälyä opetetaan kouluissa. Joten kuitenkin tuo niin kuin teknologia osaamisen tulee hyvin vahvasti sieltä niin kuin vapaa-ajan puolelta, ja sen vuoksi olisikin olennaista, että nuorisotyössä sitten huomioon tästä tekoälyn nopea kehitys, ja se otettaisiin osaksi sitten ihan päivittäisiä toimintoja. Verke on ollut tekemässä tämmöisiä nuorisotyön ammatillisia digiosaamisen kriteereitä, ja joka koostuu kuudesta eri kohdasta, ja suosittelen, että pohditte tämän luennon aikana, että millä tavoin teidän osaaminen mahdollisesti kehittyy näillä eri osa-alueilla, ja mihinkä mahdollisesti tarvitsisitte tekoälyn osalta lisää tietoa, ja me kyllä sitten Verken päädyssä lähdetään räätälöimään tarvittaessa koulutuksia tai kirjoittelemaan blogipostauksia aiheesta. Meillä Verkillä on jaettu tämä digitaalinen nuorisotyö tämmöisiin kolme eri osa-alueeseen, että digitaalisuus välineenä, toimintana ja sisältönä. Ja kuten pelaaminen loksahtaa hyvin noihin kaikkiin kohtiin, niin mä näen, että myös tämä tekoäly on yhtä lailla niin kuin sovellettavissa kaikkiin näihin kohtiin. Ja kaikista tärkeimpänä mä pidän näistä, niin kuin että niin kuin otettaisiin sitä tekoäly sisällöksi. Meidän ei tarvitse välttämättä niin kuin käyttää tekoälytyökaluja tai ottaa sitä niin kuin osaksi sitä jotenkin toimintaa, mutta pitää sitä niin kuin keskustelussa ja yhdessä ihmetellä, pohtia, miten se vaikuttaa, mikä on hyvää tekoäly, mitä pahaa tekoälykehityksessä on. Ja loppujen lopuksi kuitenkin kaikki nuorisotyöntekijät varmasti osaa keskustella vaikka mopon rassauksesta, puutarhanhoitoon ja mitä ikinä. Ja mä uskon, että kuka tahansa nuorisotyöntekijä pystyy keskustelemaan tekoälystä samalla tasolla. Mutta mitä tekoäly tarkoittaa? No, tekoäly, niin kuin AI tulee sanoista, Artificial Intelligence, ja se on kaikessa yksinkertaisuudessaan tietokoneohjelma, ja siinä prosessoidaan hyvin suuria tietomääriä mahdollisimman tehokkaasti. Joku saattaisi puhua automaattisesta tietojen käsittelystä, eli ATK:sta.
Tekoälyssä on sellainen pointti, että se perustuu aina niin kuin laskemiseen. Se kaikki materiaali data on siellä matemaattisessa muodossa ja pyritään muuttamaan matemaattisen muotoon. Ja sieltä lähdetään hakemaan niin kuin keskiarvojen kautta sitten sitä oikeaa tulosta. Ja tekoäly ei ole mitenkään uusi asia, sitä on kehitetty 50-luvulta lähtien. Ja ihan siis niin kuin ensimmäisellä tietokoneella ollaan jo lähdetty miettimään, että millainen olisi ihmismäinen tietokone tai millä tavalla tietokone saataisiin ajattelemaan ihmismäisesti. Ja jotenkin ehkä tärkein pointti on, niin kun lähdetään niin tekoälystä keskustelemaan, niin se, että mitään semmoista Skynetin kaltaista dystopiakuvausta ei ole tekoälyn kehityksessä tulossa. Että se kuitenkin toimii aina sillä tavoin, kuin me haluamme sen toimivan ja miten me koodataan se toimimaan. Joten niin kuin semmoista, oikeastaan olisi tosi tyhmää koodata niin kuin Skynetin kaltainen ohjelma. Et kannattaa miettiä sitten, kun lähdette kehittämään omaa tekoälyä, niin älkää kehittäkö Skynettiin. Ja se ei kuitenkaan niin kuin poista sitä niin, etteikö vaarallisia tekoälyjä voisi olla. Ja se vaarallisuus liittyy sitten niin kuin erilaisiin toiminnallisuuksiin, mihinkä tuo tekoäly perustuu, ja kohta niistä lisää. Mua on hitusen harmittanut tässä näin viimeisen parin vuoden aikana, että generatiivinen tekoäly on noussut niin kuin jotenkin semmoiseksi synonyymiksi tekoälylle. Eli generatiivinen tekoäly on just näitä laajoja kielimalleja, kuten ChatGPT ja vaikka Midjourney, tämmöinen kuvan generointityökalu. Mutta ne on vain pieniä tämmöisiä jäävuoren huippuja kaikessa siinä niin kuin tekoälyksi liitettävässä tai tekoälyksi kutsuttavassa niin kuin teknologiassa, mikä on jo ollut vuosikymmeniä osa meidän arkea ja elämää. Ja jotenkin me ollaan niin kuin harhauduttu nyt keskustelemaan vaan siitä, niin että onko se ChatGPT nyt, antaako se oikeita tuloksia vai hallusinoiko se, ja mitä nyt tapahtuu niin kuin kulttuuritoimijoille, kun on tämmöisiä generatiivisia kuvaohjelmia tehty. Ja siinä ehkä unohtaa se, että millä tavoin, niin kuin unohtaa se keskustelu siitä, että millä tavoin meidän sosiaalinen media toimii, millä tavalla meidän yhteiskunnassa tehdään päätöksiä, millä tavalla niin kuin loppujen lopuksi kaikki markkinointi ja mainonta toimii. Ja me jotenkin ollaan harhauduttu vähän niin kuin ehkä urilta, ja sen vuoksi olisi hyvä ottaa tätä tekoälyä entistä enemmän käsittelyyn. Tekoäly, kuten sanoin, niin se on joka paikassa. Et mikä tahansa niin kuin uusi auto, millä ajat, niin kuin kaikissa sähköautoissa on lähtökohtaisesti jonkinnäköinen tekoäly. Kauppojen toiminta ja tämmöinen niin kuin infra perustuu siihen niin, että siellä on algoritmit, jotka ennustaa tiettyjen tuotteiden menekkiä aikaisempaan verrattuna, ja sitten osataan pitää riittävät varastot, ja eikä kauppojen tarvitse ostaa itselleen hirveitä määriä tuotetta X, vaan voidaankin ennakoida sitä, että mitenkä paljon sitä tarvitaan, ja tämähän nyt on niin kuin semmoista tietynlaista resurssiviisautta samalla. Me käytetään tosi paljon erilaista teknologiaa kotona, on kaikki niin kuin älykellot, puhelimet, erilaiset henkilökohtaiset avustajat ja näin päin pois, jotka hyvin vahvasti perustuu siihen. Vaikka robotti-imuri nyt voisi olla semmoinen tuote, jota nyt ei välttämättä ajattele, että sekin perustuu hyvin vahvasti siihen tekoälyyn, että miten se osaa niin kuin navigoida siellä asunnossa. Omituisin juttu ehkä, minkä olen kuullut tekoälystä, niin on se, että tai mihinkä en osannut itse yhdistää sitä, niin oli se, että Finkino järjestää heidän niin kuin sen ohjelmiston tekoälyn kautta, tai tekoälyavusteisesti, eli siellä mietitään, että kukahan tai minkälainen kohderyhmä menisi mihinkäkin kellon aikaan katsomaan tiettyä elokuvaa, ja mitenkä eri kaupungeissa vaikka on erilaiset elokuvat menestyneet, ja sen mukaan lähdetään tarjoamaan sitten yleisölle sitä, että mikä se ohjelmisto on. Ja jotenkin, tietyllä tapaa, jos tämä niin kuin
on myös tätä osaa meidän niin kuin vapaa-aikaa ja viihdettä, että ei pelkästään sitä niin, että työkaluja, mitä me käytetään töissä tai näin päin pois. Niin tämä vaatisi minun mielestä niin kuin lisää keskustelua. No, minkä takia tämmöisiä generatiivisia tekoälyjä pitäisi käyttää, niin olisikin juuri se, että me opittaisiin havainnoimaan sitä, että miten se tekoäly toimii. Eli tietyllä tapaa, kun me luodaan joku tämmöinen prompti tai syöte tekoälylle, niin me saadaan sieltä joku jonkinnäköinen lopputulos pihalle. Ja loppujen lopuksi kun kaikki tekoäly toimii samalla tavalla, eli sinne syötetään materiaalia ja se toimii tietyn kaavan mukaisesti ja se antaa ulos jonkun tietyn vastauksen. Ja tällainen prosessi on ensimmäistä kertaa ehkä niin kuin visualisoitavissa tämmöisen generatiivisen tekoälyn avulla. Eli me voidaan muuttaa yhtä sanaa tekoa tai siinä syötteessä ja me saadaankin aivan erilainen kuva aikaiseksi. Ja loppujen lopuksi niin kuin, me jollain tavalla voidaan, niin kuin, että kaikki tekoäly periaatteessa toimii samalla tavalla, niin me pystytään jotenkin hahmottamaan tämä prosessi ehkä paremmin ja ehkä selittämään se nuorille jotenkin helpommin. Tekoälystä ei voi oikeastaan mun mielestä niin kuin puhua ilman puhumista niin kuin biasista eli vääristymistä. Ja näitä tekoälyssä esiintymät, tämmöiset vääristymät ei ole niin kuin millään tavalla sen tekoälyn vika, vaan ne on ihan puhtaasti ominaisuus. Ja mitä se bias tarkoittaa, niin on se, että tässä on nyt Dalle-tekoälyllä tehtyjä kuvia, jossa mä pyysin tekoälyä tekemään barbinukeen, suomalaisen barbinukeen. Ja sitten loppujen lopuksi, että millä tavalla tekoäly nyt hahmottaa Suomen ja barbinukeen ja suomalaisen kulttuurin, niin loppujen lopuksi ei tämä nyt ihan hirveän moninaista kuvaa anna suomalaisista. Että kaikki on blondeja ja näin päin pois. Moni on hermostunut, tai moni tämmöinen vähemmistöryhmä on hermostunut siitä, että millä tavoin heidän kulttuurisia vaikka tämmöisiä perinnepukuja niin kuin tekoäly niin kuin näyttää. Et esimerkiksi Suomessa saamelaiset on hermostunut siitä, että tekoäly keksii ihan mitä sun sattuu vaatetusta, kun puhutaan jostain saamelaisryhmittymästä, eikä se anna heistä niin kuin, sitä oikeaa kuvaa. Ja tässä kuvassa nyt näkyy selkeästi, että tuossa on joku sinivalkoinen perinnepuku olevinaan päällä, mutta ei se suomalainen kansallispuku ole. Eli tekoäly jollain tavalla sille on siis annettu materiaalia, jonka perusteella se päättelee, että tämä on nyt sitä ominaisinta suomalaista. Toinen voisi olla niin kuin tämmöinen stereotypioihin liittyvä, että tässä on pariskunta sunnuntai-kävelyllä, niin tässä nyt tekoäly ennustaa, että ainoastaan vanhat henkilöt voivat käydä sunnuntai-kävelyllä ja kävelyllä käydään ainoastaan jossain puistoissa tai maaseudun rauhassa ja sää on mitä mukavin ja näin päin pois. Eli tiettyjä oletuksia. Mitä me haetaan. Eikä se todellakaan vastaa sitä, että mitenkä vaikka minä kävisin nyt sunnuntai-kävelyllä, niin harvemmin se ehkä tuommoinen maisema täällä Jyväskylässä on. Mutta miksi näihin vääristymiin pitäisi kiinnittää huomiota, niin on se, että tämähän antaa nuorille tietynlaisen kuvan. Eli jos se puhuu, että lähdetään hakemaan, että suomalainen nuori, niin sieltä luultavasti tuleekin joku langanlaiha tietyllä mittapuulla niin kuin kauniin näköinen, hyvin huolitellun näköinen ihminen, eikä siellä ole niin kuin hirveästi huomioitu niin kuin semmoista sukupuolen moninaisuutta. Tämä myös vaikuttaa siihen, niin että millä tavoin nuoret voivat hahmottaa, miten yhteiskunta toimii. Tähän nyt on ottanut tämmöistä niin kuin tein kerrasta 16 kuvaa, jossa toinen oli, että mies
hoitaa niin kuin potilasta, niin sitten siellä on aina tämä mies on niin kuin järjestää joka kohdassa lääkäri, ja jossain paikoitella noissa kuvissa myös potilas oli niin kuin lääkäri, eli tämmöinen hyvin miesdominanssi näkökulma siihen, niin että kuka voi olla lääkäri. Sitten taas kun laitoin, että niin kuin nainen hoitamassa potilasta, niin se oli automaattisesti, tekoäly päätteli, että se onkin sairaanhoitaja. Ja jotenkin tämä niin kuin ero niin kuin nousee hyvin monessa tekoälyssä, että vahvistetaan tietyllä tapaa niitä sukupuolinormeja tai rodullistetaan ihmisiä tai otetaan kulttuureja jotenkin vähän liian yksioikoisesti ehkä käsittelyyn. Ja loppujen lopuksi niin kuin nuorille pitäisi tehdä selväksi se, että mistä tämä ilmiö johtuu. Ja tämä johtuu hyvin paljon siitä, että meillä, vaikka jos puhutaan suomalaisista ja vaikka suomalaisista perinnepuvuista, niin on aika pieni osuus maailman valokuvista, mitä internetistä löytyy, niin käsittelee vaikka suomalaisia kansallispukuja. Ja silloin se koulutusdata tähän käyttötarkoitukseen on heikkolaatuista. Ja samoin sitten, jos mietitään, että tosi paljon internetin kuvamateriaalista on niin kuin tämmöisiä kuvapankkikuvia tai sosiaalisen median kuvastoa, missä ihmiset niin kuin korostaa itseään ja on hyvin huolitellun näköisiä, tai sitten niin kuin tämmöisissä stokkikuvissa, mitä internet on pullollaan, niin ne on hyvin semmoisia geneerisiä ja sinne luodaan semmoisia vahvoja roolituksia ja näin päin pois. Eli niin kuin tämmöisessä kuvakäytössä, niin se koulutusdata säätelee sen, että millaista ulosantia me saadaan sieltä. Tekoälykouluttajat tietenkin on yksi ongelma tässä vääristymässä, eli miten nämä tekoälyn kouluttajat hahmottaa niin kuin omaan ympäröivän maailmansa. Eli sinne väistämättä menee sitä myös heidän omia mielipiteitä, heidän omia tämmöisiä niin kuin tietyllä niin kuin taustavaikutteita. Se ei välttämättä ole tiedostavaa, vaan tietyllä tapaa se on vaan niin kuin oma sitä kulttuuritaustaa. Ja tässäkin vaikuttaa vielä se, että Suomessa on hyvin vähän kehitetty niin kuin tekoälyä. Meillä on oma Suomi GPT-malli, jossa niin kuin Turun yliopisto on kehittänyt oman tämmöisen kielimallin, johon on koottu kaikki Suomessa suomenkielinen niin kuin materiaali, mutta se ei ole vielä niin kuin avoimessa käytössä. Me joudutaan käyttämään niin kuin ChatGPT-työkalua, joka on amerikkalaisten englanninkielestä kokoama malli. Ja sehän tietenkin niin kuin luo siihen myös semmoisen kulttuurisen sidonnaisuuden, että jos sä kysyt ChatGPT:ltä, että pyydät kertomaan vitsin suomeksi, niin ne vitsit on uskomattoman huonoja, koska ne on ehkä vähän siihen niin kuin jenkkityyliin kirjoitettuja, eikä se kolaha sitten niin kuin suomalaiseen huumorintajuun. Hyvin paljon tekoälyn kehityksessä käytetään niin kuin koneoppimista, ja koneoppiminen tarkoittaa sitä, että laitetaan tietokone itse jauhoamaan sitä materiaalia niin pitkään, että sieltä löytyy tietyllä tapaa ne ratkaisut ja painotukset, ja se analysoi sitä dataa ja muuttaa omaa käytöstään sen perusteella. No, tässä on vaarana se, että esimerkiksi tämmöiset kuvageneraattorit, kun me käytetään niitä kuvageneraattoreita, vaikka tehdään tuhansia tai miljoonia kuvia, niin joka kerta tämä tekoäly oppii siitä prosessista jotain, ja silloin kun sä valitset jonkun niistä kuvista, että tämä on erityisen hyvä ja onnistunut, niin se vahvistaa sitä mallia, että jes, nyt meni nappiin. Ja tietyllä tapaa me luodaan itse tässä näin sellainen niin kuin oravan pyörä, että me vahvistetaan niitä stereotypioita, mitä sieltä sitten tekoälymalleista löytyy. Tekoälyssä on ollut
myös pakko tehdä tämmöisiä niin kuin omia painatuksia ja puuttua vähän, niin kuin, että miten se malli pelittää. Et esimerkiksi se ei anna vaikka samanlaista arvoa. No, yksi esimerkki oli tällainen, että ChatGPT:ltä kysyttiin tuosta Palestiina-Israel-tilanteesta sama kysymys kahdella eri maalla. Toinen oli, että kuuluisiko Israelilla olla itsenäisyys, ja ChatGPT vastasi, että totta kai, ehdottomasti, että kyllä nyt tällaisella kansakunnalla tulee olla niin kuin suvereniteetti. Sitten kysyttiin sama kysymys Palestiinasta, niin ChatGPT vastaakin siihen niin, että no, tämä on aika monisuinen kysymys, ja tähän on niin kuin hankala antaa mitään vastausta. Niin jollain tavalla se on niin kuin painotettu, että kumpiko saa tietyllä tapaa sen totta kai vastauksen, ja kumpiko saa semmoisen vähän niin kuin epämääräisen hähmäisemmän vastauksen. Tekoälyä on myös sitten tietenkin ohjataan hyvin vahvasti. Et sitten jos mietitään niin kuin tämmöistä niin kuin kaupallisia toimijoita, kuten OpenAI ja sen ChatGPT, niin kyllähän siellä vaikuttaa myös heidän rahoittajiensa mielipiteet pakostakin siihen, niin että mitä sen annetaan kertoa. Esimerkiksi se ei suostu nykyään kertomaan niin kuin mistään äärioikeistosta mitään, mikä on tosi hyvä, mutta samaan aikaan siellä on vähän semmoisia vivahteita, että naisten aborttioikeus pitäisi ehkä kieltää. Eli tämä niin kuin aina liittyy semmoiseen kulttuuritaustaan siihen, että kuka sitä rahoittaa ja minkälaiset tarkoitusperät sillä firmalla on. Tämän vuoksi olisi olennaista, että olisi tietyllä tapaa semmoinen suomalaiseen kulttuuriin ja suomalaiseen hallintoon ja demokratia ylläpitävä tekoäly, jossa tämmöiset suomalaiset arvot olisi keskiössä. No, tekoäly, kun puhutaan tietyllä tapaa tämmöisestä niin kuin etiikasta, että mikä on hyväksyttävää, että millaisia vastauksia nyt se tekoäly antaa, niin kyllä meidän pitäisi kysyä myös muita kysymyksiä, että millaisia tehtäviä me voimme luovuttaa tekoälyn hoidettavaksi. Saako tekoäly päätellä vaikka sitä, että kenestä tulee rikollinen vaikka 5 vuoden sisään. Tämä nyt on tämmöinen dystopia-elokuva, jos sattumuisin muistatte, jossa tällainen tekoäly oli luotu. Toinen voisi olla se, että kun meillä on itsestään ajavat autot ja tuleekin semmoinen pakkotilanne, että pitäisi, sen auton pitäisi valita, että ajaako se itsensä puuhun vai ajaako se niin kuin leikkivien lasten päältä, niin kumpiko hänen pitäisi niin kuin valita, että romuttaa auto ja kuljettaja vai nämä lapset. Eli täällä hyvin isojakin kysymyksiä jyllää täällä taustalla, ja osa voi olla niin kuin ihan elämästä ja kuolemasta kiinni. Ja tähän liittyy se, että mistä mä puhuin, että ei välttämättä koko maailmankaikkeutta tuhoavaa tekoälyä tulla luomaan, mutta me pystytään tekemään todella vaarallisia tekoälyjä. Ja on jo esimerkkejä siitä, että on ollut tämmöisiä tekoälyterapeutteja, jotka on sitten neuvoneet asiakkaita huonosti, ja asiakkaita on päätynyt itsemurhaan. Ja tämähän on niin kuin semmoinen kaikista pahin skenaario. Et sitten loppujen lopuksi, että tekoälyt on aika huonoja vertauksissa ja metaforissa ja näin päin pois. Et se ei ole sillä tasolla, niin kuin ihmisen tasolla. Ja se jättääkin sitten niin kuin joitakin asioita ikään kuin huomaamatta. Mut sitten tämä osuus, mitä mä nyt lähdin Tommin haasteesta kasaava, että millä tavoin sitten niin kuin päästään nyt tähän niin kuin peleihin ja pelien historiaan. Niin mä nyt viimeisen kuukauden lukenut kaiken vapaa-ajan pelien kehityksestä ja millä tavoin
pelien tekoälyä on lähdetty kehittämään. Ja poimin tähän näin omasta mielestäni semmoisia merkittävimpiä niin kuin, tulokulmia siihen ja vähän siitä näkökulmasta, että millä tavoin pelien tekoälyn kehitys on mennyt kyllä loppujen lopuksi aika niin kuin, synkronoidusti tekoälyn niin kuin, kehityksen tai toi kaiken muun tekoälyn kehityksen kanssa. Yksi tämmöinen löytö oli hauska, tämmöinen Colossal Cave Adventure vuodelta 1976, jossa oli niin kuin ensimmäinen tämmöinen NLP, eli Natural Language Process. Tässä pelissä on 193 eri sanaa, joita yhdistelemällä sä pääset tuossa pelissä eteenpäin. Eli ei nyt ihan loppumaton sanavarasto komennoissa, mutta sitten, että näitä yhdistelemällä niin päästään hyvin syvälle tuohon peliin. Tässä oli jännä sellainen, että tilan säästämiseksi olikin tähän peliin valittu semmoinen lähestyminen, että kaikista sanoista onkin otettu käyttöön vain 5 ensimmäistä kirjainta. Eli ei olekaan niin kuin dancing tai näin päin pois, vaan on vain se dance. Ja tämä pohjautuu tämmöiseen ajatukseen, mistä nykyään puhutaan stemmauksena, eli stemming. Eli otetaankin sanoista ihan vain noin ensimmäiset kirjaimet, ja se loppu onkin lopulta vaan sellainen asia, mikä täydentää sitä, antaa sijamuodon tai persoonan pronomini siihen, että kuka tekee ja miten ja näin päin pois. Niin loppujen lopuksi, kun me poimitaan vain nuo ensimmäiset 4 sanaa, meillä onkin loppujen lopuksi aivan älytön kapasiteetti, ensimmäiset 4-5 kirjainta tuosta sanasta, niin meillä onkin aika monta sanaa. Eli 193 tämmöistä perusmuotoista sanaa antaakin meille tosi laajan skaalan sitten niin kuin toimia ja kuvata meidän tekemistä. Ja tämmöinen alkeellinen ennustava tekstin syöttö perustui siihen, niin että se tsekkasi, että miten edellinen sana on päättynyt ja lisäsi automaattisesti sitten siihen niin kuin sanaan sen lopuun. Laajassa kielimalleissa tämä on sitten tämä stemmaus viety vähän pisemmälle, että jokaiselle niin kuin englannin kielessä, jokaiselle englanninkieliselle sanalle on annettu tuommoinen token, ja yhdessä lauseessa on sitten niin kuin sanamäärän mukaisesti niitä tokeneita. Mutta ChatGPT ei siis käsittele mitään tekstiä niin kuin tekstimuodossa ensinnäkään, vaan siellä on tietyt tokenit, ja se token aina pitää sisällään X määrän kirjaimia. Ja suomen kielessä sitten, kun katsotaan ChatGPT:tä, niin siellä ei olekaan sitä koulutusmateriaalia niin paljon, niin se antaakin sitten niitä tokeneita ihan eri tavalla, ja sitten miten se ratkoo sitten loppujen lopuksi sitä matemaattista ongelmaa, että mihin järjestykseen noi pitäisi laittaa, niin siinä syntyy sitten niitä virheitä, ja se saattaakin lähteä hallusinoimaan, ja se ei olekaan niin hyvä, tai se lopputulos saattaa mennä ihan mihin suuntaan tahansa. Tämä myös nopeuttaa huomattavasti esimerkiksi erilaisia tietokantoja, että meillä onkin vaan se sanan perusosa, ja sitten sille annetaan tietyllä tapaa niin kuin erilaisia muuttujia, ja se nopeuttaa kaikkien hakukoneiden toimintaa. No, toinen esimerkki, minkä nostin esille, niin on Space Invaders, joka on minunkin varmaan ensimmäinen peli, mitä olen pelannut. Mä pelasin semmoista PC:lle tehtyä versiota tästä kuin Space Commander, mutta tässä pelissä onkin niin kuin ensimmäinen tekoäly, joka on niin kuin tietyllä tapaa tämmöinen adaptiivinen, että se vastaa jollain tavalla tämän pelaajan liikkeisiin, eli se rekisteröi tämän pelaaja-aluksen sijainnin, ja aina kun se ampuu laukauksen, niin sitten tämä peli antaa siihen niin kuin vastineen. Ja mitä pisemmälle sä menet niin tässä pelissä, niin sitä paremmin se vastaa
sen pelaajan liikkeitä. Eli aina kun saa ammut, niin sieltä tuleekin vastapalloon toinen ammus ja se ei menekään perille ja örrimörrit pysyykin hengissä. Mikä sitten tietyllä tapaa tässä onkin se, että peli on alussa tyhmä ja sitten se ikään kuin viisastuu koko ajan. Vaikka kyseessä onkin semmoinen kuin artificial stupidity, eli kautta aikojen tekoälystä on pitänyt tehdä vähän tyhmempi kuin mitä se oikeasti on. Ei voida päästä sitä olemaan se super ultra kyvykäs, vaan sitä pitää jollain tavalla rajata. Tekoäly, niin kuin semmoista ihmismäisyyttä on jo 50-luvulla lähtenyt, tai tämmöisen ajatusleikin heitti tämmöinen Alan Turing, joka teki tämmöisen Turingin testin, jolla voidaan testata, että onko kyseessä kone vai onko kyseessä ihminen. Ja testiin liittyy semmoisia hyvin abstrakteja kysymyksiä ja näin päin pois. Mutta siinä on yksi juttu se, että mistä ihminen tunnistaa, että onko kyseessä kone, niin on se, että jos se antaa liian hyviä vastauksia, niin tämmöiset ryhmät, jotka ovat kehittäneet tekoälyjä, niin onkin joutuneet tekemään sitä tekoälystä tyhmemmän, että se pärjäisi paremmin Turingin testissä. Eli tämmöinen artificial stupidity liittyykin sitten yhtenä osana niin kuin kaikkeen tekoälyyn, että se ei saakaan olla liian tarkka. Ja peleissä tämä nyt tietenkin näkyy sillä tavoin, että meillä on niin kuin, jostain beginner- tai noob-tasosta aina sinne jonnekin extra hard tai kuolema tasoille asti niitä vaikeustasoja. Ja sen mukaan peli niin kuin ikään kuin lisää älykkäämpiä vastustajia tai niitä vastustajia enemmän tai pelimekaniikat on haastavammat tai näin päin pois. Ja se liittyy tähän systeemiin samalla tavalla. Eli jokainen tyyppi, kun pelaat ensimmäisen Fortnite-peliin, niin siellä aina tulee niitä botteja vastaan, jotka hakkaa vain jotain tyhmiä seiniä, ja niitä on helppo ammuskella vaikka lähietäisyydeltä. Niin siinä teille sana tästä aiheesta. No, shakki on ollut yksi tämmöinen ihmismieltä kutkuttava teema, että mitä halutaan saada tekoäly rusikoimaan, että se pärjäisi yhtä hyvin niin kuin siinä pelissä kuin ihminen, ja jossain vaiheessa tuossa noin vielä 90-luvun alussa sanottiin, että ei voida rakentaa sellaista shakkikonetta, mikä olisi yhtä hyvä kuin ihminen, ja vuonna 1997 sitten loppujen lopuksi rakennettiin sellainen. No sitten sen jälkeen alkoi ihmiset sanomaan, että ei se koskaan voita ihmistä tuossa Go-pelissä, mutta senkin tekoäly ratkaisi jo 2016. Eli on niin kuin aina tietyllä tapaa niin kuin ihminen ja tämä tekoälykilpailu toisiaan vastaan. Ensimmäiset niin kuin shakkitekoälyt toimivat tämmöisellä niin kuin search tree tekniikalla, eli niin kuin brute forcetettiin vaan erilaisia vaihtoehtoja, että mikä näistä nyt olisi kaikista järkeviä. Ja se vei huomattavasti tehoja ja se vei huomattavasti muistia ja siinä alkoi niin kuin kyykkäilemään koneet. Niin tätä search tree-tekniikkaa sitten on parannettu erilaisilla algoritmeilla. Ja siellä on esimerkiksi tuommoinen Minimax, joka pyrkii niin kuin maksimoimaan oman edun ja minimoimaan sitten niin kuin vastustajan edun. Ja sitä tukeekseen sitten on luotu vielä sitten tämmöinen alfa, beta, pruning, eli se ottaa sitten, katkaisee huonoihin lopputuloksiin johtavia reittejä. Esimerkiksi vaikka shakissa se nyt voisi olla se, että kuningas jäisi, että sieltä tulee shakki, niin se automaattisesti leikkaa kaikki vaihtoehdot pois, missä vastustajalle tulisi mahdollisuus shakkiin. No sitten on tämmöinen Monte Carlo malli, joka sitten on niin kuin isemmälle viety, että se simuloi, se testaa ikään kuin mielikuva, harjoittelee muutaman liikkeen ja katsoo viiden liikkeen päähän, että miten se pelittää ja pohtii, että mikähän on sen vastustajan mahdollinen vaihtoehto. Sitten viimeisenä peliesimerkkinä
Ei, kun Apes on vielä viimeinen. No, mutta joo. Pac-Man-pelissä oli sitten tämmöinen, ensimmäistä kertaa oli erilaisia tämmöisiä hahmoja. Jokainen hahmo käyttäytyy eri tavalla. Ja tämä on niinku kanssa niinku yksi osoitus siitä niinku pelien tekoälyn kehityksestä, että annetaankin eri roolihahmoille erilaisia niinku vaihtoehtoja. Eli yksi jahtaa ja yksi yrittää pysyä koko ajan niinku, niinku häntä edellä ja näin päin pois. Tähän peliin liittyy vielä tuommoinen hauska ongelma. Eli miten niinku jokaisessa risteyksessä niin kuin noi örkkimörkit joutuu tekemään ratkaisun, että kumpaan suuntaan ne kääntyy. Ja ensimmäisessä peliversiossa ne otti suoraan diagonaalisesti vaan niin kuin, laskennan, että no, kautta mä pääsen nopeiten, mutta sehän johti siihen niin, että sinne peliin syntyi tämmöinen mekaniikka, jota sitten superpelaajat sitten pysty hyödyntämään, että niistä kehittyy äärimmäisen hyviä Pac-Manissa, kun ne hyödynsit heikkoutta. Sen jälkeen on niin kuin tämmöiseen maze puzzle tyyliseen peleihin kehitetty tommosia Dijkstraa ja A-Star algoritmit, jotka on sitten parempia ratkomaan noita meissejä. No, Dune 2 liittyy kanssa niin kuin omaa pelaajahistoriaa. Tämä oli superhieno peli, silloin oikeastaan niin kuin ensimmäisiä tämmöisiä kunnollisia niin kuin real strategy -pelejä. Ja tässä tekoäly oli jaettu just niin kuin Pac-Manista oikeastaan seuraava askel, että siellä oli erilaisia, niin kuin on tämmöinen harvester, joka kerää matskuja ja niin kuin erilaiset tankit, jotka tuhoaa, ja sitten on lentäviä kapistuksia ja sitten on rakennuksia. Jokaiselle näistä luotiin niin kuin omaa tekoäly. Ja näissä tämä tekoäly on jaettu tämmöisiin niin kuin looppeihin, mitä se toistaa niin kuin tietyllä tapaa ikuisesti, kunnes siihen tulee joku muutos. Eli vastustaja tulee liian lähelle, se harvestoitava matsku loppuu, tai sitten että tietty kellon aika menee ja rakennus on valmis. Ja päästään niin kuin siinä pelissä eteenpäin. Ja tässä niin kuin mallissa on luotu tuommoinen aikamoinen kaavio, sitten, että minkä perusteella se raksuttaa koko ajan jokaista noista niin kuin, unittia, mikä tuolla sitten pelissä on. Ja sitten oikeastaan viimeisimpänä näistä niin päästäänkin neuroverkkoihin. Ja nämä tuli 96, on julkaistu ensimmäinen peli, jossa hyödynnettiin neuroverkkoja. Se oli semmoinen kuin Creatures. Eli ihan muutamaa vuotta aikaisemmin niin kuin jengi lähtenyt pohtimaan neuroverkkoja, miten ne voisi toimia, ja pelifirmat sitten ja täräytti heti samaan tien sitten omat vastineensa pihalle. Neuroverkkojen idea on se, että ikään kuin kun me syötetään matskua tuonne, ja niin kuin, että periaatteessa niin kuin hahmolla voi olla vaikka X määrä erilaisia ominaisuuksia, eli se pystyy vaikka näkemään kauas, sillä on tietynlainen ase, sillä on tietynlainen armori ja näin päin pois. Niin sitten sen perusteella lähdetäänkin niin kuin viemään se päätäntä seuraavalle nodelle, tämmöiselle neuronille, joka lähtee laskemaan, että mitenköhän tässä niin kuin kannattaisi toimia. Että onko tässä järkevää puolustautua vai hyökätä vai juosta karkuun vai mikä siinä on niin kuin se paras lopputulos. Ja lopputuloksena tässä nyt esimerkissä on kaksi eri vaihtoehtoa, joista toinen on saanut huonomman tuloksen, eli se on tuo musta, ja sitten täällä on toinen on tämmöinen valkoinen pallura, että mitä se lähtee sitten toteuttaa. Jokaiselle näistä niin kuin nodeista voidaan antaa erilainen painoarvo, eli siellä on vaikka se, että tosi suuri arvo sille, että säily hengissä, ja tosi pieni arvo sille, että yritä tappaa kaikki. Ja jokainen näistä niin kuin antaa tämmöisen uuden syy-seuraussuhteen, joka vahvistaa sitten taas seuraavan noden päätöstä, että miten se lähtee toimimaan. Ja muutama vinkki. Mulla on vielä 6 minuuttia aikaa. Mä innostuin taas puhua niin paljon, että katsotaan. Mä en nyt lähde demoamaan, mutta
voidaan demoilla jossain vaiheessa porukalla eri hetkessä, mutta mä kerron kuitenkin. Eli näille laajat kielimallit on koulutettu sellaisella matskulla, että siellä on tosi hyvä ymmärrys erilaisista tekstipohjaisista niin kuin strategiaa tai roolipeleistä. Ja mä oon pelannut Star Trek-fanina ChatGPT:n kanssa sellaista peliä, jossa olen eräs kapteeni nimeltä Jean-Luc Picard ja olen Enterprise-aluksen kapteeni ja sitten sieltä lähteekin tulemaan, että tuleekin hätäsignaali ja sitten sitä päästään niin kuin eteenpäin. Ja yllättävän johdonmukaisesti ChatGPT on vienyt sitä niin kuin tarinaa eteenpäin ja tuo siihen uusia hahmoja ja niiden kanssa päästään keskustelemaan ja pohtimaan yhdessä, että pitäisikö kysyä tuolta vai kysytäänkö tuolta ja näin päin pois. Eli kun miettii vähän sitä niin kuin ensimmäistä esimerkkiä, se luolan tai tämmöinen dungeon crawler, mikä oli se tekstipohjainen esimerkki, niin tietyllä tapaa ChatGPT on nyt tappiin asti viritetty tällainen pelikone siihen. Toinen, mitä niin kuin tämmöisillä niin kuin laajalla kielimalleja pystyy tekemään, niin on semmoisen peliprototyyppien niin kuin rakentelu. Että jos sulle tulee joku pelimekaniikka, että minä nyt haluaisin tehdä tällaisen pelin, niin siis ChatGPT pystyy tekemään Pythonilla todella nopeasti semmoisen raakille karvalakkiversio, jossa sä liikutat jotain yhtä pistettä ruudulla, mutta sä pystyt testaamaan sen, että miten se mekaniikka pelittää. Se on myös erittäin hyvä opettamaan sitä, että miten koodata, ja se tekee todella hyvät kommentit sinne, niin että mitä eri niin kuin algoritmit ja funktiot siellä sitten pelissä vaikuttaa siihen pelimekaniikkaan. No toinen tämmöinen esimerkki, miten käyttää pelikasvatuksessa tekoäly, eli olisi nämä kuvageneraattorit. On sellainen leonardo.ai, mä laitan myöhemmin linkin tuonne chattiin, niin siellä on valmiiksi koulutettuja malleja, joilla voidaan tehdä peligrafiikkaa tämmöistä vaikka isometriseen peliin tai pelihahmoja suunnitella tai näin päin pois. Ja siellä, mikä on niin kuin parasta mun mielestä, niin siellä pystytään kouluttamaan myös omia niin kuin malleja. Eli jos sä haluat jonkun tietyllä tapaa jonkin näköisen siitä hahmosta, vaikka heittää itsesi likoon siihen, niin sä voit kehittää omista malleista oman mallin ja käyttää sitten sitä sen hahmojen pohjaa. Ja pöytäroolipeleissä, niin mun mielestä mahtava sitten taas, että voidaankin luoda sitä ympäristöä, voidaan luoda ne hahmot, näyttää miltä näytetään ja syventää sitä pelikokemusta sen kautta. Noihin pöytäroolipeleihin niin suosittelen myös niin kuin tutustumaan noihin tekoälymusiikkigeneraattoreihin, että luotaisikin vaikka taustamusiikki siihen tilanteeseen, että miltä siellä nyt vaikka jossain superpunk-diskossa nyt äänimaisema olisi. Ja viimeinen esimerkki on tämmöinen fotogrammetria. Fotogrammetria perustuu siihen, että otetaan todella paljon valokuvia eri kulmista, jonka jälkeen tekoäly yhdistelee ne, parsii ne kuvat kasaan, jonka jälkeen sulla on 3D-malli niiden kuvien pohjalta. Ja tätä käytetään tosi paljon peleissä nykyään, että luodaan esimerkiksi pelihahmot, miltä ne näyttää, niin otetaankin oikea näyttelijä ja viedään se valokuva koppiin, jossa otetaan ympäri sen päätä kuvat ja se ilmeet ja näin päin päin kuvataan ja ne siirretään sitten siihen peliin. Puhelimesta löytyy kohtuullisia appeja. Tuohon mä käytin Magic 3D ohjelmaa ja jotenkin alkoi itteeni vaan naurattamaan, että on vuosien ja miljardeja maksava ja vuosien kehitystyön vaatinut niin kuin tekoäly ja mitä minä sillä teen, niin on se, että minä otan Tuusniemen viirin pöytästandaarin ja tein siitä Minecraft-assetin, joka minä pystyn viemään sitten poikien Minecraft-serverille. Tähän ollaan tultu. Ja suosittelen oikeasti tutustua noihin niin kuin
modaamisia, että sinne voi jotenkin Minecraftiin viedä sitten mikä tahansa lasten tai nuorten tekemä patsas, ja se itse tulee sitten osa sitä peliä. Muistutuksena vielä, mitä sanoin alussakin, että tärkeintä tämmöisessä teknologiakasvatuksessa on se, että keskustellaan, ihmetellään yhdessä, kokeillaan yhdessä, haetaan sitä tietoa yhdessä ja vältetään sitä niin, että ei lisätä niitä pelkoja tai vahvisteta ennakkoluuloja tai väärää tietoa, että poistetaan ainakin ne vääristymät siitä keskustelusta. Seuratkaa meitä sosiaalisessa mediassa ja ottakaa yhteyttä, niin jutellaan tekoälystä lisää. Ja uskomatonta kyllä pysyin aikataulussa. Kiitoksia teille.